Morjens! On varsinaisen vaalipäivän sunnuntai. Poikien kanssa käytiin äsken kirkossa ja nyt ollaan menossa äänestämään Pitkäjärven koululle. Takana on aikamoinen ruljanssi ja vaalitaistelu. Yli 100 tilaisuutta ihan koko Varsinais-Suomen maakunnan alueella. Mukavaa on ollut kiertää, palaute erittäin kivaa ja kilpakumppanit erinomaisia. Tässä vaiheessa haluankin nyt kiittää ensinnäkin vaimoni Meiraa ja meidän koko perhettä ja läheisiä, jotka on mahdollistanut tämän mun kiertämiseen ja ovat sitoutuneet siihenkin, että mitä tulevaisuus voi tuoda tullessaan. Sen lisäksi eihän tällaista kampanjaa olisi voinut ilman sitoutunutta ja pyyteetöntä työtä tekevää talkooporukkaa. Se on ollut aivan uskomaton apu ja kiinnittämässä kylttejä ja jakamassa esitteitä ja tukemassa ja kannustamassa. Nyt on vielä tämä päivä jäljellä, niin kuin itsekin olen menossa äänestämään ja sitten illalla katsotaan mihin se riittää. Omasta puolestani vielä kampanja jatkuu ja työtä tehdään tulevaisuudessakin kaikilla kentillä. Moi! Kurvinen 61